Tässä on kuitenkin viime vuonna tapahtunut hyviä asioita, kuitenkin sä oot päässyt etnisten suhteiden neuvottelukuntaan. Joo. What's up, etno, niin sanotusti. Mikä se on niin kuin tällaiselle idiootille niin kuin meitsi, joka ei tiedä hirveästi mitään, niin kerro vähän, niin kuin, Etno mitä for sä... dummies, ei vaan. Etno on etnisten suhteiden neuvottelukunta, siitä se tulee se nimi. Se on neuvottelukunta, joka on oikeusministeriön alla toimiva. Vähän niin kuin se työryhmä jonkun jutun alla, niin se on niin kuin ministeriön alla toimiva neuvottelukunta. Ja se vastaa niin kuin, vähän tämmöistä niin kuin etnisten suhteiden, eli kulttuurien, uskontojen ja erilaisia etnisiä suhteita, niin niiden liittyvistä asioista semmoinen, missä eri toimijat tavallaan niin kuin yhdessä paikassa keskustelemassa niistä asioista. Ja mä tulin siihen valituksi, mun tavallaan taho, jota mä edustan siinä, on siis vihreä eduskuntaryhmä, eli vihreä puolue. Ja mä toimin siinä varajäsenenä, ja kansanedustaja Inka Hopsu on siinä varsinaisena jäsenenä. Ja totta kai niin kuin hänen asemansa puolesta hän, ja varmasti kokemuksestakin puolesta hän on siinä sitten yhdessä kuitenkin tätä vihreää näkökulmaa tuodaan näihin asioihin mukaan. Ja kausi tavallaan, niin kuin, tulin valituksi tuossa viime vuoden puolella, tuli informaatio siitä, ja nyt vielä odotellaan, että mitä se käytännössä sitten on, mutta ehkä näitä samoja arvoasioita sielläkin pääsee keskustelemaan. Joo, eli teet on vielä istunut, sä et ole vielä istunut siinä niissä en kokouksissa. En ole. Miten ne toimii, kuinka monta kokousta teillä on vuodessa? Neljä kertaa vuodessa taitaa olla kokous, ja tämä on 4 vuoden kausi. Okay. Eli 24 valitaan sitten uusi etno. Ja sitten on toki paikallisia etnoja, jotka toimii paikallisesti. Mä itse asiassa ennen tätä, se mitä mä tutustuin etnoon, on mä muistan, oliko se pari vuotta sitten vai jopa viime vuonna. No viime vuonna oli jo koronapuoli, no, se oli varmaan 2019 vuonna sitten, mä oon tosi huono ajantajutelleen. Niin, mä olin yhden hankkeen kautta, Make Some Noise-hankkeen kautta, missä säkin oot mukana. Shoot out Make Some Noise. Irma Sippala, pitää muuten itse asiassa kutsua Irma tänne podcastiin. Jep, ehdottomasti. Kyllä. Ehdottomasti. Ja sitä kautta oli... Vähän, mikä tää Make Some Noise on? Irma voi kertoa, mikä tää Make Some Noise on. No, mutta kuitenkin kuuntelijoille... Että... Se on semmoinen maahanmuuttajanuorten Helsinki-hankkeen alla. Toimii semmoinen puhujafoorumi, asiantuntijafoorumi ja sitä kautta niin kuin minä ja muuttakin ollaan oltu molemmat sinne mukana ja viety ilosanomaa eteenpäin. Kyllä. Ihan oikein kokemusasiantuntijan kautta, että kun meillä on tämmöiset niin kuin hybridi-identiteetit ollut tässä suomalaisessa yhteiskunnassa, niin sitä kautta mä olin yhdessä paneelikeskustelussa, mikä oli etnon järjestämä osana niitä vuosittaista kokousta. Niin okay. Se oli eka kerta, mä tutustuin etnoon. Ja sitten olin vähän niin kuin seurannut, että millaista etnon toiminta on. Sitten tuli puolueen sisältä hakukuulutusta, että tarvitaan edustaja etnoon. Ja sitten totta kai lähden mukaan siinä kohtaa. Että jos on mun asiantuntijuudesta, mun uskonto- ja kulttuurivuorovaikutustaidoista ja dialogityöstä on jotain hyötyä, ja varsinkin yhteiskunnallisen vaikuttamisen ymmärryksestä, niin ready to serve. Onko sinulla mitään tiedossa, että mitä isoja asioita, muutoksia on etnon kautta tullut tai tällaisia, onko sinulla mitään tietoa siitä? Mä en yhtään tiedä missä. Ehkä niin kuin etnon neuvottelukuntana tekee tavallaan niin kuin julistuksia ja niin kuin, miten sä sanoit, jakaa asiantuntijuutta myöskin sitten päätöksentekijöille, koska on ministeriön alla, niin viesti sitten kulkee ministeriöille, ministereille ja sitä kautta valtioneuvostolle. Joo. Niin siinä mielessä on toki vaikutusvaltaa. Niin joo, ja miksi turhaa pitää neuvottelukuntia, jos niillä ei olisi jotain roolia. Mutta ehkä sitten 4 vuoden päästä mä voin tulla taas vuosittaiselle katsaukselle kertomaan, että mitä on muuttunut. Joo, kyllä mielellään niin kuin kysyisin, tai siis haluaisi tietää. Ja mun mielestä niin kuin yksi hyvä asia, mitä niin kuin Suldan Said tekee esimerkiksi, on silleen, että aina kun se menee Helsingin noihin kuntavaltuuston kokouksiin, niin se snappaa ja tekee IG-storeja siitä, että millaisia asioita siellä käsitellään ja tälleen, niin mun mielestä se on just hyvä, että se nuori, jota ei kiinnosta politiikkaa, niin se tuo sen niin kuin politiikan äärelle, että hei, näistä asioista me puhutaan tässä. Kyllä. Nyt me niin kuin tehdään päätös näistä asioista. Kannattaa miettiä, tai ei se sano sitä suoraan, mutta silleen, että siitä tulee silleen, että okei, no seuraavan kerran mä haluan kyllä sinne oikein henkilön tekemään oikeita päätöksiä, ettei sinne tule sit toisenlaista jengiä, jotka ei ehkä
niin kuin edusta mun arvomaailmaa tekemään niitä päätöksiä. Sitähän vaaleista on oikeastaan kyse. Että tota, kenet sä haluat, tai sitten A, jos sä haluat nähdä yhteiskunnassa muutosta, mikä se muutos on, miksi sä haluat sen, miksi et itse lähde tekemään sitä, ja toinen, jos et itse halua lähteä tekemään syystä tai toisesta, niin kuka on se henkilö, jonka sun mielestä voi lähteä ajamaan niitä asioita? Kyllä. Se on niinku se kokonaisuus.